Kaikki lapset ei voi harrastaa, koska perheessä ei ole rahaa. Sitä köyhyys on, osattomuutta ja mahdollisuuksien puutetta. Se voi olla sitä, ettei ole varaa ostaa lapselle toppahousia. Köyhyyttä voidaan torjua. Yksi keino on koulutus. Hyvä koulupolku alkaa varhaiskasvatuksesta. Koulutuksen avulla me rakennetaan paras mahdollinen yhteiskunta. Sellainen, jossa ketään ei jätetä yksin. Minä olen Kaisa Kantele, sosiaalityöntekijä ja kaupunginvaltuutettu Kuopiosta. Olen myös ehdolla kevään eduskuntavaaleissa Savo-Karjalan vaalipiiristä. Puolusta mun kanssa hyvinvointivaltiota ja äänestä.